Muutama ajatus demokratiasta ja julkisesta ja yksityisestä sektorista. Ulkoministeri Valtonen artikkelissaan Demokratian kilpailukyvystä täytyy pitää huolta esittää, että demokratian uhka on julkisen sektorin tehottomuus. Valtonen kytkee pääoman uhan demokratian uhkaan. Tätä taloudellista pääomaa uhkaa siis julkinen sektori. Tämä on tyypillistä liberaalia ajattelua, missä asetetaan julkinen ja yksityinen sektori toistensa vastakohdiksi. Mutta demokratia ja pääoma eivät ole synonyymejä, koska demokratia ei ole kaupan. Julkinen ja jaettu tila on demokratian reunaehto. Demokratia ei ole myöskään asia, jota voidaan saavuttaa kerran ja sitten se on saavutettu. Se on prosessi, jota tulee ylläpitää julkisilla ja jaetuilla toiminnalla ja käytännöillä. Ilman demokratiaa pääoma voi vapaasti keskittyä vertikaalisesti horisontaalisen sijaan.